Mennäänkö sitä mun rautia? Take on me. Take on me. Balkanin vuorilla. Taistellessa. Niin missäs tää? Eikö tää oo tuolla Ukrainassa tämä ehdori? Millaisen Ukrainassa on? On niin tasalta kuullut, että ei tää oo mun Ukraina ollut. Mua pelotaan taas ihan kauheesti. Elää turpo pelkä. Ollaan vittu tankki tossa. Oi aika. Tuleeko se tankki taas vastaan? Pitää kun pelät. Joo. Eihän tää nyt vaikka kaikella hatissa nyt. En osaa ampua sitä yhtään. Kolme panssarivaunua tiellä. No kyllä muuten päätä huimaava vauhti sua ehkäissä. Nyt silmät näkyy rullistuu kovasti. Jos tulee kuulaa päähuuta. Ai. Tuo ei voi mennä edes kyykkyyn, jos olet tähän seisteen kannalta, kun se tulee. Ottaa sen vastaan kuin mies. Toi on nää matka. Kiitän. GLH. HV. Sitten menoksi. Päävappua. Se toinen kaivee tähän kan. Mieltä mä lukin vuotanen istikö. Siihen voi vaikka osuri mennä. Ei, kuka se KK mies? Osuri, joo. Joo, mies. Nopeen vilka sun... Mä en sano mitään. Joo, ottaa tuolta kylästä ja tuolta niinku katolta. Teippaan itteni. Charlie Michael Infia. Kolme ei jää. Tuossa on kalliolle. Siellä on kaikki ihan vitun kauka, nyt eteenpäin jätkät. Kuka ottaa noita tilaa haltuun? No niinku tossa seuraavilla kalliolla. Sato niitä sit yhden. B-talo. Just joo. Siihen on pari tiputtu eteen. Miksei kukaan liiku sieltä? Oi saatana. Siellä on Nordista kanssa. Täällä ollaan maissa. Tää kertaa jo Nordissa. B-merkillä pääsee ainakin lähelle asti. Ampumaan aika hyvin kylkeen. Se on se kypärällä yksi. Me lähdetään Jipsulin kanssa, että saan tuolta vähän kauempaa laittaa uutta rallia meille norttipuolelle. Lähdetään Jipsulin takaa. Norsenfi. Kaukana sieltä. Ai niin, sä oot siellä sautissa, joo, ei mitään. Sitten... Kuka sieltä tulee? Valapatto on kuollut. Valapatto tulee mun kanssa. No. Tuo ensimmäinen talo, meistä katsottuna punainen talo, niin sen takana ei. Te kuulon kallon. Konekiväri mais. Vihun käppi seis. 10% jäljellä. Käppi seis, 10% jäljellä vihun.
tai taas. Joo, välttäkää niitä norttikiviä siihen, kuolee nyt aika helposti. Jep. Tämä ainakin, että kakkonen vaan juoksi tuolta saatettavasti sisään. Käpätä upperi. Käpille sieltä. Ne mä et oo mikä tässä merkki. Tää spawnista mitä ei tiedä tos rupperilla. Ei oo. Jossa siinä Charmekin ympärillä nyt pyörii vielä. Entä Norte puolelta ne jos on tullut? Siis Avene on varmaan jossain tullut upperi vestissä. Ylempää häpiä vaattii vittu Marks meni Nortti puolelle. Siinä sinne silmään jo. Joo, se häpi ja radio löytyi sieltä vestistä. Alkaa puskea niitä sen käpin sijasta. Puskekaa niitä vihun radioja häpiä sinne vestiin. Kaikki vaan. Käpi valuu meille. Joo, mutta mä tarvii saada ennen kuin... Laitetaan ralli tänne pystyyn, että puskakaa vaan ihan rauhassa. Päästä respaan tältä nortista sitten. Tässä se keltaisen pihalla. Yritti kokkaa sautin kautta. Kuoli. Mä kisoin yhden sit. Kuolin ite. Ei niin oteta ralli vai tänä. Otetaan ralli. Yes. Petrivka on bestihäpi. Kuuma on pusin sisään. Pistin yksäskoon. Kattuit sua. Tuli pohjoislaidalta tähän Petrikka. B-merkille. Ralli 30. Northwestista.
Käppistä tässä. Tuli koukku niin Nortin puolelta aika läheltä. Radiosta eka stage alhaalle ei spawna enää. Pusketaan loput tästä läpi vaan Käpille. Jep. Mennään turpa tätä lammelraitaa. Juu. Me laitetaan valan kanssa heti kun tää radio on tuhottu, niin tuon seuraavaan lippua kohta. Kuvitti. Pitäisikö tuo logia paskoa tosta? Jätetään tähän, se on tyhjä. Rikotaan vaan renkaat. Näin. Vistiksua, vistiksua. Bleedoutissa. Näissä tilanteissa on aika paljon. 4-6 miehen arvoinen suoritus. Mennään valtaan laittaa siihen norttipuolelle tietäis rallu jonnekin tyli ton. Mennäänkö mennä best bet rykkaa suoraan vai? Joo. Ja sieltä voi upperilta lähteä kaikki kooppi. Ja me mennään valaan kanssa tekee best bet rykkaa northwestiin uus rallu. Mennäänkö Petrilla kooppiin? Joo, kyllä. Lähette kooppiin. Yes. Friar voi johtaa sieltä kärjestä. Joo. En käli kuule. Tää kyllä vähän kameenia flagin väliin, jos me otan rallitamme. West Petrikka on niisti kompo, niin saattaa olla vielä vähän. Häpi pelastettu Nordissa. Realista oli tässä Metikassa, sain sitten kaksi. On tuo suoraan kivampi. Siinä oli GL ja MG. Tässä pelossa tuli tätä compoundia kohti yksi. Tuliks nyt täältä compoundista, koska myöt niin saattoi olla täällä jotain? Mennään turpakaan suoraan. Joo, kopin kätille. Tämä tuli kattele. Yes. Tänne jonnekin ne vittu sen login ajan. Hesko näkyy 20. Kuitte 20. Täällä vittu sitä kivassa. Eiköhän noin tässä juoksemassa. Kyllä sämpylä tulee mainista se ne West Petrikka suuntaan, singot sinne heti. Smokka satalla meidän saa. Eli singot irti ja sinne Westin. Singo ja West Petrikka on vihon kohti West Petrikka. Miinus yks tästä ihan lähellä. Kaks mennään. Ja sinua turpa huule roomiin kohdalla. Sämpylä jatkaa heittää flopperipä. Spawnaan tuonne Nortti häpille, että saisin siitä kiinni. Jeps, se lammattiin. Flopperi ajaa pään tietää eteenpäin, varmasti menee Nortti häpi.
kyllä hirveästi koopan näitä siltä, missä kaikki saatais. Vittu oli liian lähellä. On nortti häpillä. Pius kautta nortti häpillä. Okei, vai onks meilläkin kooppi vai? Joo, kaikki puskette kooppiin. Kuitte. Vihu häpii siellä. Kaivaa pois. On nortissa, siinä on se elinen kiinni. Se on juuri. Käppi valuu meille. Skootti lähtee meidän tiellä. Kuolleita rallista vihollista tulee tuolta vestistä. Kaikki itse asiassa on ralli. Kaikki ralli ja kaikki jotka on hengissä Petri ja Koopa. Emme ole ketään kuolleet. Tulos. Tuliko se skootti sun ohje? Ei tullut vielä, meillä tulee infia vestistä aika paljon. KK, heitä siihen sen kylän norttireunaan ja katso silmät vestiin. Älä tuu tänne saarekkeelle asti. Kuitti. Täällä joku vittu logi. Siinä on logi tossa nuri. Joo mä paikka jos. Tätä ammat nopea. Onks toi paskana? Sen on liekit ja mä luulin et sä olit niinku kunnossa. Niin joo, näyttäähän se. Soppaaks se skoutti siihen? Mitä näytäis mä ammat? Vieras ylättynä. M-rappi siinä vieressä on räkkäys. Joo, mä tiedän.
kallipala. Keep the initiative, stay aggressive. Tosta tuohon viikosta rekaista on viikon päästä. Siips oli kaiva. Koitetaan löytää turbokaa täältä niitten spawnit. Joo. Joo, katkaskaa se touhu siihen metsikköön, missä te on. Niin jää turbo siinä tämän pohjoisessa on marksman. Ruvetaan tyyppikään vaan habibistä. Kaasi selvisi minkin. Kontakti löydetty. Ei löydetty spawnia. No ampu mut sit keskeltä sitä West Petrifkan tietä. Врачай сюда! Меня подстрелили! Scoutti tuhottu. Nice. Habibistys. Move, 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 move! Testin käppi tulee meen. Ehkä meni se rekka, mikä täällä kuuluu aikaisemmin. Vittu. Tulkaa nopea nostaa täältä. Täältä saa nostaa, kun pysyy tossa kuopas vaan. Happy, käy polttaa niiden ralli siitä puskaidosta. Päästään iististä tulla. Sillä ruumilla. Mä varmaan näki viestistä. Heittävät Nordin savuja. Nostan. Sitten vaan käärmeet peltoihin ja makoilemaan tänne käpin ympärin. Otan haasteen vastaan. Pilja käärmeitä. Pieniä, pieniä käärmeitä. Helvetisi pieniä käärmeitä. Missä ne käärmeet? Onks lampeella ralli? Joo. Tak. Oi oi oi, ku osu nätisti. Well done.
jengi. Saa mennä. Okei. Okay.